Moi, mun nimi on Sirpa. Mä oon 18-vuotias. Mä opiskelen Kuhmossa 3. vuotta liiketaloutta. Mä asun sitten viikonloput aina Vuokatissa sekä kaikki mun lomat. Mä vietän mun vapaa-ajat suurimmaksi osaksi piirtelemällä. Niin kuin mangaa lähinnä ja ihmisvartaloita. En oo kovin hyvä, mutta mä ainakin yritän. Mä piirrän ehkä mieluummin ihmisiä. Eläimet on mulle jotenkin tosi vaikeita ja absurdeja piirtää, kun mä osaan niitä ollenkaan. Niistä tulee niin epämuodostuneita karvaolioita. Ja näyttää ihan kamalilta ja mä en tykkää piirtää niitä vaan. Mut ihmiset on mulle kaikkein helpoin, mistä lähtee piirtämään, vaikka ihmisvartalo on ihan super vaikea piirtää silleen kunnolla. Joskus otan inspiraatioa, saatan vaikka kaivella jostakin jonkun oppaan, jossa mä katon jonkun asennon ja sen piirrän sitten siihen. No mä itse aloitan päästä ensin piirtämään, koska pää on se helppo piirtää se ympyrä tänne paperille. Hahmotella se pää ensin ja siitä sitten lähtee piirtämään kaikkea muuta. Jotkut aloittaa ihan vaikka tyyli silmästä ja nenästä, mutta mä aloitan päästä. Mä haluan tehdä näitä videoita sen takia, että mä voisin auttaa sekä itseäni että kaikkia muita käymään läpi erilaisia elämän vaikeita tilanteita, kuten vaikka vanhempien avioero, koulukiusaaminen, masennus, itsetuhoisuus, tällaista. Mä sain tehtäväksi kirjoittaa itselleni kirjeen tätä videota varten ja mä nyt luen sen teille. Hei Sirpa, me ollaan aloittelemassa tätä videon tekoa. Mua ainakin jännittää ihan sikana. Näillä videoilla on varmaan myös vaikutusta meidän molempien itsetuntoon ja rohkeuteen astua esille ja luottaa, ettei kaikki meitä inho tai pidä ällöttävinä. Toivottavasti saat itsestäsi tuotua sen sosiaalisen puolen esille, etkä pelkää muita ihmisiä kaupungilla. Tsemppiä.